Hyvää päivää. Täällä Kuusankoskella olemme juuri nähneet aivan upean hole-in-onen ja sen teki Jenni Kuivainen. Tässä kysymmekin sitten Jennin tuntumia heti tässä holarin jälkeen. Miltä nyt tuntuu? Mä en aina ollut niin tarkka tähtäimää. Miten tämä on mahdollista? Minä en ollut niin tarkka. Ja siinä sitten ne urheilua musiikkia jatkaa. No niin, pitääkö joku mulle puheenvuoron? Nostais minä seisomaan nyt. Kehu meitä. Se oli oikeastaan kyllä Maijan ansio, kun se Hanni ja Jenni. Onnea. Kiitos. Mikä oli köli? Lauta. Kas. Perusmailla sille. Vähän vastatuuli oli. Pistää vähän kovempaa sitten. Isompaa. Ja se oli kaunis, se meni suoraan Korkea. sinne eikä lirumalla. Se meni ihan ja kolahti keppivat siellä, kun se meni pohjalle. Se oli kaunista. No on se aina, kun pääsee nää samppania ottamaan, niin